Tämä sana jatkuu ja syvenee päivä päivältä. Jos sä et vielä käynyt katsomassa eilistä videoa, niin käy chiigaamassa, kun mä jaoin sen siitä kannosta ja siitä taimesta, joka versoaa siitä kannosta. Mä luin Sakarian kirjaa ja Sakarian kirjassa puhutaan tulimuurista, joka on kansan ympärillä. Me mennään kohta siihen, mutta sieltä mä johdatuin erilaisten mutkien kautta. Jesaja 11:10. Sinä päivänä seisoo Iisain juuri Vesa, kansojen viirinä. Juuri Vesa, just se sana, minkä mä jaoin eilen. Kansat etsivät häntä ja hänen asumuksensa on täynnä kunniaa. Okei, katsotaan mitä Sakaria sanoo kunniasta ja asumuksesta, joka on täynnä kunniaa. Sakarian kirja 2, 8 ja 9. Jerusalem on oleva muureja vailla ihmisten ja eläinten paljouden tähden, mutta minä olen tulimuuri sen ympärillä ja kunnia sen keskellä, sanoo Herra. Eli Jerusalem, paikka, missä Jumalan kansa asuu hengellisesti ja fyysisesti, tulee olemaan niin täynnä ihmisiä ja eläimiä, että muurin rakentaminen jatkuvasti sen ympärille olisi turhaa. Siksi siellä ei ole fyysisiä muureja, vaan siellä on Jumalan tuli muurina ympärillä. Jumalan tulinen läsnäolo jatkuvasti laajenee sen mukaan, miten ihmiset ja eläimet lisääntyy ja laajenee. Mutta ei vaan se, että Jumala antaa tulimuurin sen ympärille, vaan hänen kunniansa on sen keskellä. Ja mitä me just luettiin Jesajan kirjasta, että hänen asumuksensa on kunnia. Eli Herra itse asuu siellä tulimuurien keskellä, kunniansa keskellä, kirkkaudellaan, hänen läsnäolollaan, eikä poistu, vaan pysyy siellä. Ja tätä sanaa kunnia käytetään myös niin ihmisen kunniasta. Eikä mä tarkoita nyt ylpeöstä kunniasta, vaan siitä kunniasta, että mä oon sanani mittainen. Että mulla on mun niin kunnia, jota mä en halua kompromissisoida, vaan mä haluan, että se kunnia pysyy, jotta mä oon kunnian arvoinen ihminen. Ja se kunnia on, varsinkin niin miehille, niin se on läpi historian ollut tosi arvokas asia. Ja nyt, jos me tuodaan vähän taaksepäin tää siitä uudesta Jerusalemista, niin mikä on Jumalan temppeli? Ihmisen keho on Pyhän Hengen temppeli. Ja se, että me ollaan uudesti synnytty, niin sinne henkeen, sinne meidän kaikkein pyhimpään ja sisimpään on tullut Jumalan kunnia asumaan. Jeesus Kristus Pyhän Henkensä kautta asumaan meidän kaikkein sisimpään. Kun me tullaan ulospäin sieltä, kaikkein sisimmästä on sielu ja on keho, jotka ei ole vielä uudesti syntynyt. Ja ne on ne alueet, missä meidän täytyy tehdä töitä, missä meidän täytyy uudistua, missä meidän täytyy puhdistautua, potkia dempat pihalle, uudistaa meidän lainsäädäntöä, uudistaa meidän toimintatapoja ja malleja. Ja mitä enemmän me tehdään sitä laajemmalle se tulimuuri laajenee. Nyt tulee muuten sana. Sitä laajemmalle se tulimuuri laajenee. Ja mitä enemmän me nähdään vaivaa ja työtä sen eteen, että me annetaan Herran kunnian täyttää meidät, tulla ulos meistä, tekemällä parannusta, paastoamalla, tekemällä hyviä tekoja, uudistumalla mielen uudistuksen kautta, olemalla kuuliainen Pyhälle Hengelle ja Jumalan ohjaukselle. Sitä enemmän Jumalan kunnia saa tilaa meissä ja sitä laajemmalle tulimuurit levii. Ja mitä laajemmalla tulimuurit on, niin sitä tulisempi sä oot. Niin kuin sanotaan, että on palava, uskova. Se tarkoittaa sitä, että se tulimuuri hänen ympärillään on laajentunut. Ja jossain vaiheessa se käsittää sun oman elämän, mutta sen jälkeen se alkaa laajenemaan niin, että se käsittää myös muita ihmisiä sun ympärillään, muita osa-alueita. Ja silloin Jumala antaa sulle lisää vastuuta. Mutta jos sulla on ollut semmoinen
erämaa tai prosessi, niin, ja jos susta tuntuu, että sä et oikein pääse läpi, niin se vastaus on siihen, että sä alat etsimään Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan sun elämälle, hänen toimintatapoja ja malleja. Kun sä luet evankeliumia, kun sä laitat käytäntöön Jeesuksen sanat, niin hänen kunniansa sun elämässä saa tilaa ja se tulimuuri levii. Ja pyhän hengen voitelu leviää. Ja se tulimuuri, sen tulen lähde on nimenomaan pyhän hengen voitelu. Se on öljy, joka tulee pyhästä hengestä. Eli pyhän hengen läsnäolo ja se öljyn määrä sun astiassa lisääntyy, kun sä etsit Jumalan valtakuntaa. Eli aktiivisesti pyrit ohjaamaan ja ojentamaan sun elämän sen mukaan, mitä Jeesus ohjas ja sanos. Aina mä rukoilen sun puolesta. Mä pyydän Isä Jeesuksen nimessä, että se tulimuuri tulee palavaksi mun siskon ja veljen elämässä. Mä pyydän, että se öljy vaan lisääntyy lisääntymistään mun veljen ja siskon elämässä. Mä pyydän Isä Jeesuksen Kristuksen nimessä, että sitä öljyä tulee lisää. Ja kaikki ne asiat, mistä täytyy tehdä parannus, tulee esiin. Anna oikein synnin tunto, mutta ei vaan synnin tuntoa, vaan pyydän, että saat myös armon voittaa sen synnin niin kuin sä oot antanut kuolemalla ristillä ja vuodattamalla sun veren meidän puolesta. Ja mä kiitän Isä Jeesuksen nimessä siitä, että jokainen, joka tämän videon katsoo, saa tulla enemmän täyteen Jumala sun kirkkautta Jeesuksen nimessä. Kommentoi ja tykkää, jos tästä oli sulle hyötyä. Jeesuksen nimessä. Amen.